Hyvä fiilis tulee aina kun juoksee. Tervetuloa Otaniemen urheilupuistoon. Kohta lähtee aurinkolasit pois ja alkaa työt. Me ollaan tänään täällä Jeren kanssa. Itse asiassa pitäisi tuolla olla lämmittelemässä. Sieltä hän saapuu. Eli osa lämmöstä on tehty ja tässä on Jere. Kerrotko Jere, mitä sä treenaat? Mä treenaan futista, kuntosali, lenkkeily silloin tällä. Yes. Just juoksit puolimaratonin. Tunti 5.7. Eli aika hyvä aika, ajatellen treenaamatta. Nyt on aika sitten laittaa Jereä kuntoon, mutta mitä me tehdään? Se selviää sen jälkeen, kun tuo traktori on mennyt tuosta. Alkulämmittelyt saatu päätökseen. Mikäs fiilis? Erittäin hyvä. Onko hyvä, terävä olo? Kyllä. Tai valmis lähteä tuohon niin kuin itse treeni? Kyllä. Ihan hyvä. Täysin valmis. Täysin valmis. Lähdetään reaktionopeustreenille. Nopea olo. Tuulen nopea. Eli nyt on lähtenopeus ja reaktiot tehty. Otan sen jälkeen vähän pitempää nopeutta ja sitten otan tänä päivänä myös esimerkki, mitä hän voi tehdä jatkossa sitten, niin nopeuskestävyyttä. Jatketaan. Tykkään valmentaa monipuolisia treenejä, voimakestävyys ja nopeustreenejä, mutta nopeustreenit on jotenkin semmosia kivan intensiivisiä, mä tykkään niistä kyllä. Aika usein treenaajatkin tykkää niistä. Seuraavaksi satsataan vähän jalkapallonomaiseen nopeuteen kautta nopeuskestävyyteen. Hieman sovelletusti. Mennään katsomaan. Rankka. Yes, Jere veti ihan loistava treenin. Oliko rankka treeni vai raju vai sopiva vai kevyt? Minkälainen? Se aika raju. Raju on, mutta se on hyvä. Joo, no noin vikat vedothan nehän aika semmoista, siinä hirveästi happea he ottaa. Mutta äärimmäisen hyvin veti Jere treeni.